se tehtiin sitten viikon kuluttua se ohjelma uudestaan. Nyt tässä olisi nyt laitettiin uusi nauha, eli kakkosnauha ja edelleen 3.12.2002 ja Lauri Auriasen haastattelu. Käsiteltiin aiemmin näitä elokuvia, radio- ja tv-töitä, niin otetaan tähän samalla nyt nämä kirjat, kun sä otetaan kirjoja lyhyesti niistä. Kun isä lähti sotaan, se syntyi Talvisodan muistoista. Meillähän oli Kolikkoinmäellä semmoinen poikaporukka. Me rakennettiin äideille, pommisuojakin tehtiin. 2 metriä syvä kaivanto, johon tuli päälle 3-kertainen kerros suoraan ympäriltä metsästä kaadettuja puita katoksi ja kiveä ja hiekkaa. Me 13-15-vuotiaat pojat rakennettiin tuommoinen pommisuoja, johon sopi 10 äitiä. Ja meillä oli joukossa semmoisia, jotka osasi tehdä penkit ja kaikki. Ja se sota-ajan, talvisota-ajan jännitys oli sitten koko ajan olemassa, vaikkei Iisvettä pommitettukaan. Mutta kun minä tulin Helsinkiin 49, niin minä soitin sitten joskus tohtori Kauppiselle Otavaan, että olisiko tämmöinen kirja hyvä. Ja hän sanoi, että kun Tuntematon sotilas on ilmestynyt, niin älä tee siitä aikuisten kirjaa, että tee siitä nuorisoromaani. Ja niin mä kirjoitin sitten, kun isä lähti sotaan. Siinä meni 3 kuukautta. Ja Otava julkaisi sen ja se sai kehut kaikkialla. En minä nähnyt yhtään moittivaa arvostelua siitä. Mutta minä olin taas tehnyt kerran jotakin tuommoista, eikä mua kiinnostanut enää kirjoittaa kirjoja. Minä olin vaan nähnyt, että minä osaan tehdä kirjan ja sillä siisti. Sitten oli aika ruveta tekemään muuta ja niin minä rupesin suunnittelemaan. Tein paljon iskelmiä Olavi Virran kanssa justiin silloin 60-luvulla. Ja 50-luvun lopulla Veikko Tuomen ja Jorma Ikävalkon ja joidenkin muiden laulajien kanssa. Ja Karlo Valkama kanssa tehtiin. Karlo Valkamahan oli Suomen sovittajien esi-isä, hän sovitti jo 20-luvun lopulla. Ja oli minun mielestä edelleenkin paras sovittaja jonkun Matti Viljasen rinnalla. Me tehtiin Karlo Valkaman kanssa Carmen Sylva ja Itämaan ruusuja. Ja silloin tehtiin Satu Ruskeista silmistä ja Valkama sovitti kaikki. Että se romaanin kirjoittaminen ei mua kiinnostanut sen enempää, vaikka tohtori Kauppinen joskus soittikin, että etkö sinä nyt saa jotain muutakin aikaiseksi kuin yhden talvisota-aikaisen kirjan. Mutta ei, minä siirryin tekemään, kirjoitin paljon esimerkiksi Seuralehteen ja Maaseudun tulevaisuudessa minä pidin 15 vuotta musiikkisivut. Arvostelin kaikki uudet äänilevyt ja esittelin laulajia, muun muassa Marion taisi olla ensimmäisiä minun haastateltavia. En ole varma siitä, mutta Marionista kirjoitin jo hänen ollessaan 16-vuotias nuori laulaja. Seuraan kirjoitin paljon ja moniin muihin lehtiin. Olin semmoinen kirjoittava freelancer. Sitten oli vielä tästä kirjallisesta puolesta, oli sitten nämä näytelmät myös. Niin, näytelmät on tullut vasta myöhemmin. Minä kirjoitin elokuvia. Sen jälkeen, kun studiossa tapasin Olavi Karun, joka on Erkki Karun Suomen elokuvataiteen uraurtajien poika. Ja hän vei minut maisteri Särkän luokse ja sitten tuli tehtyä Mauno Kuusistosta, kertokaasi hänelle ja sitten vielä Kun tuomi kukkii, toinen elokuva Mauno Kuusistosta. Sitten tuli tehtyä Jengi
jonka Åke Lindman ohjasi. Niin Åke Lindmanhan se ohjasi ne muutkin. Ja vasta myöhemmin. Ja sitten lyhyt elokuvia, filmi Seppoon. Tamminen oli siellä johtaja, Veli Tamminen. Oli siinä näitä lyhyt elokuvia, mitkä pistettiin elokuvien alkuun? Joo, niitä pistettiin näitä. Aina, joo. Niitä minä tein paljon. Ahvenanmaata myöten käytiin tekemässä. Minkä teemoja ne lyhyt elokuvat oli, mitä ne käsitteli? Niissä esiteltiin yleensä helsinkiläisiä liikkeitä tai jotain määrättyä tavaraa, joka tulle pullahti yllättäen siihen niin mahdottoman hyvänä ja edullisena. Joo, ne oli niin kuin sen ajan myös niin kuin piilomainot. Joo, kyllä ne oli niin kuin mainoselokuvia jo. Ja, tai sitten joistakin aiheista. Ei ne kaikki ollut sillä lailla kaupallisia, että niitä lyhyt elokuvia tehtiin ihan sen takia, että aina piti pitkän elokuvan alussa olla joku 10 minuutin tai 15 minuutin pituinen alku. Se siihen, että siitä sai sitten varsinainen elokuva, niin sai 5% alennusta. Joo, veroista, niin joo. Jos laitettiin tämmöinen valistava pätkä siihen. Niin kyllä siinä verojuttu aina oli. Joo, se oli ihan selvää liiketoimintaa. Niitä mä tein filmisepossa. Ja elokuvia minä sitten kirjoitin pitkiä elokuvia vasta myöhemmin. Esa Pakarisen viimeisen elokuvan. Meiltähän tämä käy. Ja sitten Natalia elokuvan vielä lehmästä. Arto Paasilinna aihe. Ja tulee hauska muisto Arto Paasilinnastakin, kun me oltiin istumassa iltaa. Arto ja Matti Kassila ja minä, ja mahtako siinä olla joku muukin. Me istuttiin niin myöhään siinä autotalossa, että se autotalon 2,5 metrin korkuinen portti oli pantu kiinni. Me olisi jääty sinne yöksi, jos ei me olisi kiivetty sen portin yli. Siellä se Arto Paasilinnakin roikkui 2,5 metrin korkeudessa. Viimeisenä tuli sen portin yli. Me Kassila ja minä selvittiin aika hyvin. Artolle se oli vähän vaikeampi. Tämmöinen muisto on Arto Paasilinnasta. Entäs nämä näytelmät sitten? Siis näytelmiä mä rupesin tekemään ihan oikeastaan vahingossa. Minä ajattelin, että Talvisodasta tämä Kotirintamalla ei ole näytelmää. Ja mä rupesin kirjoittamaan, mutta kun mä kirjoitin sen sinne Kolikkoinmäelle, niin minun piti kirjoittaa yksi savonmurteinen versio, lähes 100-sivuinen, taikka siinä 50-60 sivua. Savonmurteella toinen käsikirjoitus ja toinen kirjakielellä. Ja siinä eräs teatteri olisi ollut valmis, mutta minun olisi jäänyt poistaa ryssäsanat siitä. Ja niin siinä sanotaan 50 kertaa ryssä. Ja yksi mun lapsuuden ystäväkin, vanha kommunisti, sanoi, että muista, että siellä ei ryssäsannaa sanottu. Silloin minä ajattelin, että kun ei mulla ole entistäkään rahaa, niin en minä tarvitse uuttakaan. Että antaa olla esittämättä sen näytön, mutta ryssäsanaa en poista. Koska ei Talvisodan aikana muuta ollutkaan kuin ryssä. Ei silloin mitään venäläisiä veljiä ollut. Ja niin se jäi hyllylle. Näytelmäkirjailijaliitto, se on se näytelmä saatavana 2 murteella. Taikka kirjakielellä ja savonmurteella. Ja joskus olin kirjoittanut huvikseni sitten senkin Tohelo-nimisen näytelmä. Ruvettiin jotain muuta etsimään, niin vahingossa löytyi semmoinen. Minä olin joskus, en muistanut ollenkaan, että olin kirjoittanut tuommoisen näytelmän, senkin Tohelo. Ja sitä on nyt jo esitetty 2 teatterissa. Siinä ei ollut minulla muuta kuin kirjoitin sen puhtaalle paperille uudestaan.
vahingossa löytyi semmoinen näytelmä. Muistatko monta näytelmää kaiken kaikkiaan sä oot kirjoittanut? Niitä taitaa 6 olla, ei niitä sen enempää ole. Joo. Mutta siis semmoinen, mun täytyy nyt kysyä sulta, että mun piti kysyä, että montako äänitetty iskelmää sulla on näitä ulkomääräisesti? Teosto sanoo, että niitä on vähän alle 1000. Että jos joku kehu tehneensä 4000, niin se voi lievästi valehdella ehkä. Mä en ainakaan muista yhtäkään. Joo. Joka on toden puhuja tässä asiassa, mutta okei, mennään tässä vielä vähän tämmöistä liittyen tämmöisen yhteiskunnan asemaan tässä hommassa, mitä sä oot tehnyt, niin vaikka sä ootkin tehnyt sivutoimisena, mutta sä oot kuitenkin tehnyt todella paljon, mitä sä ajattelisit tuommoista työllisyysnäkökulmaa työllistymisen kannalta, että eri aikoina, että mikä työllisyystilanne on ollut. Jos nyt puhutaan pääasiassa iskelmämusiikista ja siihen liittyvästä ohjeista. Mm-hmm. Tietysti se nämä elokuvien tekeminen ja muu tavallaan liittyy siihen, mutta se on aika pitkä perspektiivi siinä. Joo. Minä olen katsonut, että se on ihan sivuammatti, ei ammattikaan edes, vaan se on semmoista huvia kirjoittaa iskelmiä. Minä olen aina ollut sillä kannalla, että mulla pitää olla ammatti, josta, ja niin kuin minä nytkin saan HYKSistä 37 vuoden palveluksesta, saan hyvän eläkkeen, vaikka ei tulisi iskelmistä mitään. Mutta se on ihan kiva saada kesällä muutamia kymmeniä tuhansia markkoja, että voi hoitaa vähän pankkilainoja sun muuta. Sitä itse asiassa mun pitikin kysyä, että miten noin palkkiot, siis karkeasti ottaa vaan noin eri aikoina, niin onko ne muuttunut? Minä silloin tienasin todella enemmän kuin nyt. Vaikka raha-arvo on muuttunut huomattavasti silloin, kun minä ajattelin, kun mä tein Pentti Lasasen kanssa niitä radio-ohjelmia ja ajattelin, että nyt on Junkkarisen Erkin aika tulla vielä kerran. Ja otin Erkin 2 radio-ohjelmaan mukaan ja olin sitä mieltä, että siitä tulee tähti. Ja Pauli Granfeldin kanssa sovittiin sitten, että laitetaan Erkki Junkkaris konsertti, 25-vuotistaiteilijan juhla, ja minä sanoin vielä Granfeldille, että siihen pitää panna ruusu- ja hopeamaljassa pääkappaleeksi koko juttuun. Ja Erkki vielä vähän vastusti sitä, että ei se taida olla semmoinen kappale oikein. Että hän on sen kerran levyttänyt ja ei sen oikein. Ja minä kuitenkin sovin Granfeldin kanssa, että me lauletaan Erkillä ja sillä siisti. Ja myöhemmin Erkki on sitten sanonut, että hän, kun Ruusu ja Hopea Maljassa nimi tuli, niin silloin hän ajatteli heti, että tuo se on. Ja että vähän niin kuin otti sen kunnian kyllä itselleen siitä huomaamisesta. Mutta Erkki Junkkarisen 70 ja 71 ja 2 ja 3 ja 4, niin ne olivat mun parhaita teostovuosia. Ja sitten Kärjen kanssa tehdystä oli vuosi 50. Mutta ei ne ole kovin paljon pienentynyt. Ne menee nuo vanhat kappaleet Satu ruskeista silmistä. Ja nyt sitten Olavi Virran kanssa tehty Punatukkaiselle tytölleni ja Kärjen kanssa tehty kuin lapsena ennen. Ne menevät monien laulajien laulamana. Niin ja siis tietysti tämä kotiseutu. Niin ja kotiseutu tuottaa yhtä paljon nyt kuin 50 vuotta sitten. Niin ja siis nythän me puhutaan markoista, eikö niin? Niin markoista kun puhutaan, joo. No sehän tiedetään, että yleisöhän on aina suhtautunut positiivisesti suuri yleisö tämmöiseen viihdekulttuuriin, mutta mitä sä itse ajattelet, siis aina, että yhteiskunnallinen suhtautuminen, virallinen kulttuuri, niin ei kyllä aina ollut kauhean
Niin no. Sitä vastaan, niin sinähän on tota, niin nyt aika sulla on myöskin erittäin hyvä tota, niin tämmönen, niin kuin, kokemus siitä, että tota, niin, mikä se arvostus sun mielestä on ollut näiden vuosikymmenten aikana? Joo, siitä ei kannata välittää mitään, koska tuota, tässä yhteiskunnassa hienostelijoita on ja teeskentelijöitä on aina ollut, eikä ne tule koskaan loppumaan. Tuota, menee vaan sitä omaa tietä ja tekee sitä, mitä osaa, vaikka lannan levittämistä. Kun osaa sen hyvin, niin ei siihen kannata välittää, että joku tekee sinfonian. Niin senkin voi tehdä monella lailla. Niin. Mutta onko sulla ollut siitä niin kuin tämmöistä, siis niin kuin havaintoa siitä, niin kuin sattunut omalle kohdalle, että sitä on niin kuin paheksettu sitä, mitä sä teet, koska sehän on kuitenkin muuttunut aika paljon nyt, että tänä päivänä se ei ole enää sama kuin mitä sä on ollut varsinkin 50-luvulla. Itse asiassa 50-luvullahan sä oot niin kuin silleen niin kuin enemmän tullut niin kuin niin, no, bisnekseen mukaan, että tota, niin sehän on ollut melkein pahinta. Minä menin tuota oopperaan 50-luvun alussa. Jostain syystä olin utelias ja menin oopperaan, niin minä olin ainoa, jolla oli tavallinen puku päällä. Ne muut oli kaikki frakissa tai smokissa. Rakki tai mokki, niin kirjoitti. Niin, minulla oli ainoa tavallinen puku. Ja nyt kun ihmiset on kasvaneet niin valtavan isoiksi, siellä tulee 2-metrisiä naisia vastaan. Tuolla noissa suurissa kaupoissa, jossa mä käyn mielellään tuolla Tikkurilan niityllä, niin minä sanoinkin tässä yhtenä päivänä Warnerilla käydessä, niin mä sanoin, että olin tuolla kaupassa, mutta minä olin ainoa kääpiö. Että minä kattelin vaan niitä 2-metrisiä naisia ja miehiä siellä, kun käveli. Tämä on valtavasti jatkunut pituus. Kuinka kauan se jatkuu sitten? Vai alkaako se lyhentyä? Huomaa nyt se vissiin vähän alkaa lyhentyä. Et ensimmäisen kerran minun sukupolven tota, niin lapset ei välttämättä enää kasva vanhempia isommiksi. Niin, niin. Kyllä meilläkin, fyysisesti ainakaan. Että meilläkin tytöt on, ne on päätään pitempiä äitiään ja pakkaavat melkein olemaan pitempiä kuin minä. Nuo 2 tyttöä, pojasta puhumattakaan. Että se johtuu siitä. Esimerkiksi minä en saanut sota-aikana ruokaa tarpeeksi. 5 vuotta oli semmoista nälkäaikaa, että 1/4 kiloa voita oli kuukaudeksi. Niin minä luulen, että muutama sentti jäi pituudesta pois. Koska mun ensimmäisessä avioliitossa poika tuli kolmantena lapsena. Mulla on 3 ensimmäisestä ja 3 tästä, että minä tiedän, mitä on lasten elättäminen, niin melkein 2-metrinen on se poika siinä ensimmäisestä avioliitostakin, Juha, joka on naisten klinikalla, taikka tuota HYKSissä Meilahdessa konemestarina. Se on totta, joo. Että sota-ajan lapset varmaan jäivät vähän lyhyemmiksi ihan siitä syystä, että ei ollut ruokaa. Joo, kyllähän nämä on terveesti muuttunut niin sitten sotien niin kuin todella radikaalisti. Entäs tota, niin apurahoja tai muita tukia, oletko koskaan? Mä oon 2 kertaa on anonut kirjaston apurahaa ja molemmat kerrat on saanut. Toissa vuonna, viime vuonna ja tänä vuonna. Minä oon saanut semmoisen 2000 euron. Apurahan. Joo. En ole muita apurahoja anonutkaan. Joo. Et kaikki mitä olet anonut, niin kaikki on tullut. Joo, kaikki on tullut, mitä on 2 kertaa anonut. Tilanne on hyvä apurahojen osalta. Että joo. Ehkä siinä on jo ikä otettu huomioon. Joo. Mitäs tota, niin sä luonnehtisit sitten tätä viihdekulttuurin muutosta musiikin niin kuin perspektiivistä, että tota, että aikaisemminhan ei ollut esimerkiksi nuorisomusiikkia varsinaisesti, vaan oli iskelmamusiikki, koko perheen musiikki. Niin mitä sä ajattelet tästä se oli, kehityksestä? Niin, se oli tähän päivään. Se oli yllättävää, nimittäin kaikki
yleisö oli nuoriso ja vanhempaa väkeä sekaisin. Ei mitään väliä ollut musiikilla, kun istuttiin salissa, sali täynnä ihmisiä. Nuoriso oli yhtä paljon vähintään kuin vanhempaa, ehkä enemmänkin, kuin Henri Tiin laulo tai Olavi Virta laulo tangoja. Se on isot ja pienet osassa. Niin kaikilla oli yhteinen iskemä musiikki, mutta Elvis muutti koko maailman. Se Elviksen mukana tuli nuorisomusiikki ja sen jälkeen tuli nuorisomusiikin laulajia ja tekijöitä. Niitä tuli vaikka kuinka paljon. Elviksestä se lähti. Ja sen jälkeen on nuorisomusiikki aivan erikseen. Ja vaikka minulla on ollut suhde, että minulla olisi ollut pyydettykin tekemään nuorisoporukoille, tunnetuille kappaleita, niin minä en ole ruvennut ollenkaan. Mä oon ajatellut, että mä en kerta kaikkiaan kuulu siihen porukkaan. No mitäs tapahtuu? Täytyyhän nyt toki tässä kysyä, että mitäs itse pidät herra Elviksestä? Elvis on, sillä on vielä, Elviksellä on vielä, kun hän aloitti, niin hänellä oli vielä tuntuma Frank Sinatraan ja amerikkalaisiin tunnelmallisiin laulajiin ja lauluihin. Ja Elviksen musiikki on vielä tunnelmallista. Mutta myöhemmin on tullut sitten ne musiikkia repivät porukat ja yksinlaulajat. Ja Beatles oli vielä ihan romanttinen porukka. Muun muassa, olihan niitä muitakin, mutta Suomessa ei ole tällä hetkellä Suomessa on jo vähän repivämpääkin sakkia esiintymässä. Mutta romanttista se tahtoo olla noidenkin tyttöporyhtyeiden levytykset ja ei ne vielä semmoista äärimmäistä revi. Tuleeko sinulle mieleen joku tämmöinen erityinen, siis puhutaan nimenomaan nuorisomusiikista, teinimusiikista, niin kuin nyt tämän päivän tai sanotaan pari viime vuosikymmenen aikana, niin, tai ehkä vaikka 60-luvultakin lähtien, niin joka sillä lailla, mistä sä voit sanoa, että olet niin kuin tykännyt. Voi olla yksittäinen, kyllä, tai voi olla yhtyä. Kyllä You Are My Destiny oli hyvää. Minä tykkäsin, aina tykkäsin. Joo, ja olin pettynyt Linnanmäellä, kun Paul Anka oli väsynyt ja se oli aivan kuin eri ihminen, kun esitti sen kappaleen. Mutta levytyksessä on aina hyvä tehdä teknisesti hyvää. Joo, sillä ei ollut vissiin se bändin kanssa tarvitaan jotain ongelmia. Mulla on hämärä muistikuva, että mä olisin kuuntelut jostain, että siinä oli jouduttu sitten, että se ei ollut niinku teknisesti onnistunut se konsertti, niin. Se oli soittaja jouduttu. Tai mä en muista tarkkaan, mutta kyllä on porukkaa siellä. On näitä suomalaisista. No kyllä. Minä en ole Minä en omista lauluistani tykkää mistään. Mulla on kyllä lempi-iskelmiä. Yksi on Jukka Kuoppamäen. Ei kauniimpaa. Se on hyvin kirjoitettu. On muistot kuin kukkia varrella tien. Kädessäin yhä näin niitä vienyt. Jukalle annan siitä 10 pistettä. Ja sitten Minä olen muistanut. Joo. Se on mahdottoman hyvä. Se on oikein... Edu Kettusen säädöksiä. Niin. Se on runollisesti todella hieno. Kipuna kiivaana, soruna sielussain. Kukaan ei ole niin hyvin sanonut. Niistä kahdesta iskemästä mä tykkään. Ja aikanaan tykkäsin niin tunteellisesta kuin Olavi Virran Yö kerran unhoa annoit. Mutta mulla oli silloin nätti sotilashenkilön tytär. Suostuskohan se nyt ottaa. No niin, nyt se varmaan menee sinne. Eli joo. Aloitetaan vaan sitten ja monesko päivä muuten tänään olikaan? Kolmas päivä. Kolmas päivä joulukuuta 2002. Joo.
Niin tota, aloitetaanko tuosta sun, kerrotko ihan syntymäajan ja... Niin 13.7.25. Ja se on Pieloveden sairaala. Ja tota niin sun, että sun vanhemmat ja tota niin sisarukset ja mun, näiden mahdolliset mun tuota, niin mun isä oli helsinkiläinen poliisi ja tuota äiti oli 18-vuotias tyttö, joka oli täällä koulussa sairaanhoidollisesti opiskelemassa, mutta hänestä tuli hieroja. Mutta tuota, hän joutui kolariin jossakin nykyisellä Mannerheimin tiellä. Ja siihen ensimmäinen, joka tuli siihen, niin oli nuori konstaapeli. Ja tuota, toimitti tämän nuoren neitosen sairaalaan, joka oli siinä saanut, joutunut ratikan töytäsemäksi. Ja tuota, rupesi käymään joka päivä siellä sairaalassa tervehtimässä tätä nuorta neitiä ja ne menivät naimisiin, minä sain isän. Mutta minulle tuli sisko ensiksi ja isä oli saanut muuhun rintamalla granaatin sirpaleen päähänsä. Hän tuli vähitellen sairaaksi ja joutui jättämään poliisin viran ja hän kuoli sitten Nikkilän sairaalassa aivan mielisairaana. Siihen aikaan, kun ei tämä pääkirurgia vielä toiminut. Ja tuota, minä sain sitten isäpuolen semmoisena alle 3-vuotiaana Aapo-papaan, Aabel-nimisen, joka teki hirsitalon Iisveden Kolikkoinmäelle. Ja tuota, äiti muutti minun kanssa. Sisko jostakin syystä jäi sinne sukulaistaloon Keiteleelle, isän alkuperäiseen olinpaikkaan. Ja tuota, me muutettiin sitten äidin kanssa Kolikkoinmäelle Iisvedelle. Harrastiko nämä kukaan teidän perheestä? Musiikkia, oli meillä viulu, tämä isäpuolen, jota minä papaksi sanoin, ja hänessä tulikin kiva isä sitten, kun ei oma isä enää ollut elossa. Niin hän soitti viulua, meillä oli aina seinällä viulu, ja kyllä minäkin opettelin sillä kukkuu ja jotakin muuta. Joo. Mikä ikäisenä sä aloitit tämän musiikki niin kuin alkoi sillä, että me oltiin tuota Vaajaniemen kansakoulussa, tämä professori Kai Laitisen isä muun muassa ja äiti olivat meidän opettajia. Mutta sinne tuli sitten nuori opettaja, pariskunta, Kokkoset, Ilmari ja Mandi Kokkonen. Ja tuota, hän oli jo säveltäjä Joonas Kokkosen vanhin veli. Yli 10 vuotta vanhempi kuin Joonas. Joonas kyllä kävi nuorena ylioppilaana siellä aina kesäisin. No minä sitten tykkäsin Fyr Elisestä kovasti, niin kuin monet muutkin tykkää. Ja minä menin kerran, kun Kokkonen oli hyvä pianisti ja hänellä oli piano siellä, mikä oli hyvin harvinaista. Ei Iisvedellä ollut pianoa, mutta kun siellä seuratalolla. No sitten Kokkosilla oli piano. Minä kerran marssin Kokkosen keittiöön ja sanoin, hän oli paistamassa jotakin, ehkä lettuja tai jotain, tämä Ilmari. Ja minä sanoin, että opetat minut soittamaan pianoa. Ja Ilmari sanoi, että ahaa, että herra tulee tuosta keittiöovesta ja luulee lähtevänsä valmiina pianistina kohta salin ovesta. Se on kuule koko elämä. Mutta tuota, ruvetaan opettelemaan ja me hommattiin sitten Melartinin vihkot minulle ja 3 vihkoa. Ja kun minä olin niitä pari vuotta soittanut sitten hänen kanssaan läpi. Anteeksi, minkä ikinä sä olit silloin? Minä olin silloin, olin koulussa, minä olin jo ensimmäisen sävellykseni tehnyt. Mutta tuota, minä olin silloin kansakoulun yläkansakoulun toisella luokalla. Sen jälkeen olisi ollut vielä, on vielä 3. ja 4. luokka. Mä olin toisella luokalla silloin. Eli on 8, 9. Ja minä olin siinä 9-vuotias ehkä. Ja tuota, sitten hän sanoi, että nyt sinun pitää saada parempi opettaja. Ja hän ohjasi minut Suonajoella kanttori Komulaisen oppiin.
Ja Komulainen oli ihan nuori kanttori, joka oli siellä vasta käymässä, että hän ei ollut vielä tullut sinne vakituiseen virkaan, mutta hän rupesi minua opettamaan, mutta sitten kun minä en päässyt yhteiskouluun, minulla oli se oli se suuri saituri, se minun isäpuoleni ja pappani. Ja kanttori kävi, kerran rehtori kävi, Suonenjoen yhteiskoulun rehtori. Minä olin itteni vanhempien poikien kanssa yhteiskoulun kokeessa ja sain enemmän pisteitä kuin ne kaverit, jotka pääsi sinne kouluun. Ja rehtori Markkanen kävi 2 kertaa polkupyörällä ajoon meille kysymässä, että eikö tuo Lassi voisi tulla kouluun, että minä koitan järjestää, että hän saa kirjoja sun muuta vähän sivusta. Mutta pappa sanoi, että kun ei ole rahaa edes linja-aatoon, niin se koulu jäi ja minä läksin laivaan lämmittäjäksi. Saisin vielä kysyä tuosta, siis kun tämä on nämä Melartinin kirjat, niin siis sä soitit niin kuin klassista pianoa. Minä, pari vuotta. Ja Komulainen sanoi sitten, se oli vielä soittamatta se 3. osa siinä, kun Kokkonen siirti mut Komulaiselle. Ja Komulainen sanoi sitten, että ei sinusta pianistia tuu, mutta säveltäjä sinusta suottaa tulla, että sinä alat soitella omias yhtäkkiä. Miten siis tämä lähti tämä niinku opetus niinku sinun omasta halustasi? Että siis kyllä se ei ole niinku kodin kautta. Kyllä äiti sanoo, että sinun pitää sitten ruveta opettelemaan, että sinun pitää etsiä opettaja itsellesi, jos sinä kerran haluat. Mä sanoin, että mä haluaisin soittaa pianoa. Se lähti omasta innosta. Joo, kyllä se lähti omasta halusta. Ja minä olin silloin tehnyt, sopiiko se tähän väliin, se minun ensimmäisen sävellyksen. Minä olin silloin jo tehnyt yhden sävellyksen. Sano vaan. Mennään siihen sävellykseen vielä. Mutta tätä, 2 vuotta tätä ennen, vai oliko sitä melkein 3 vuotta, mä olin 6-vuotias. Ja täytin kesällä heinäkuussa sitten 7 vuotta, mutta tämä oli toukokuun alkupäiviä, kun mä löysin siitä kotikadulta Kolikkoenmäeltä vanhan joululehden. Ja siinä oli Lauri Pohjanpään runo, Pieni linnunpoika. Ja se oli niin liikuttava, että minä ihan kyynelet silmissä luin sitä runoa siinä ja vein sen kotiin sen lehden. Ja seuraavana aamuna, kun minä heräsin, niin siinä oli sävel. Ja se on ensimmäisen kerran esitetty jo täällä Oulun kylässä. Jussi Vuoristo on sen laulanut täällä. Tarkoitatko, että se sävel tuli niinku unissaan vai että se sävelsit koko yön? En minä tiedä. Niin alitajunta sen oli tehnyt. Se oli se runo niin liikuttava, että se jäi heti päähän. Ja alitajunta oli tehnyt siihen melodian. Ja se on olemassa tänä päivänäkin ja siitä on tarkoitus, että siitä ilmestyy myös oma nuotti, jossa on Säv Lauri Jauhiainen 6V ja San Lauri Pohjanpää 32V. Just. Eli ja siis vuosiluku oli noin 31. Se oli hetki vaan 25 syntynyt, niin se oli 30. Kun minä täytin 7, se oli 32 toukokuussa. Niin, eli samassa kuussa, kun kieltolaki muuten loppui. Joo. Sä teet ensimmäisen biisin. Ketkäs oli sun vaikuttajat, siis tämmöiset musiikilliset vaikuttajat sitten tässä niin kuin ihan alkuvaiheessa sitten? Niitä ollut oikeastaan. Kokkonen opetti, antoi alun ja se opetti myös nuotteja. Ja Komulainen jatkoi ja Komulainen jo opetti enemmänkin nuotteja, että sitten kun minä olin laivassa 15-vuotias, niin minä osasin kotiseutuni, kun yhtenä, sehän oli semmoista kovaa työtä, mä olin niin kuin koneapulainen, mutta minun piti omassa vuorossani tehdä kaikki työt konehuoneissa, lämmittää ja pitää höyry yllä kattilassa ja pitää koneet huolenani.
Ja sitä ajettiin yötä päivää, niitä lauttoja hinattiin ensin Miekkaveden yli 10 kilometriä ja sitten Koskeloveden. Taikka ei se 10 kilometriä tainnut olla. Mutta yhtenä aamuna sitten oltiin hinaamassa ja minä näin kaukana Lindharjun ja siellä oli se majakka. Merkki, lentomerkki ja taikka maanmittausmerkki siellä mäillä. Ja minä ajattelin, että jos minä pääsisin tuonne 2 kilometrin päähän tuon majakan päähän, niin minä näkisin kotiin Kolikkojen mäille. Ja silloin se alkoi soida. Se tuli sanat, että sävel. Kotiseutuni oi, sulle hiljainen laulu soi. Kunnaitas laaksojas unohtaa en voi. Joo. Se oli ihan, ja minä salaa kirjoitin sen siellä konehuoneessa 40 asteen kuumuudessa. Eihän semmoista voinut, minulla oli piilossa nuottipaperia. Eihän semmoista voinut julkaista siellä laivassa. Kippari ja kaikki olisi nauraan röhöttäneet, että tuo ei ole ihan viisas tuo poika. Siellä syntyi kotiseutu, niin minä täytin jo 16 sitten myöhemmin kesällä. Joo. Oliko jos vielä palaan tuohon koti alkuvaiheeseen, niin kun sä soitit pianoa ja sä sanoit, että ei ollut instrumenttia, niin tarkoitiko se sitä, että siis missä sä harjoittelit sitä? Niin, minulla ei ollut mahdollisuus harjoitella, mutta minä rupesin sitten saamaan. Minä sain luvan käydä siellä seuratalolla, kun siellä oli piano. Joo, niin mä arvelin. Niin minä aina kipasin juosta lipitin 2 kilometriä sinne seuratalolle ja sain siellä harjoitella. Minä tosiaan sain sen verran soittaa pianoa ja sitten minä tein itselleni pahvista koskettimet, että sain harjoitella sormien näppäryyttä. Ei musta koskaan pianistia tullut, mutta siitä on ollut apua. No, olosuhteet on ollut kyllä olosuhteisiin nähden, niin hyvinhän se on mennyt. Niin. Pahvipalolla harjoittelee ja sitten käy seuraajan taloilla. Joo. Vuosia 2 kilometriä, niin into on ainakin ollut kova. Kyllä. No, sitten mennään tähän sävellyspuoleen. Eli kerrot, että sä teet silloin 6-vuotiaana 32 valmistus ensimmäinen sävellys. Sitten sit oli seuraava, mistä sä puhuit, mainitsit, oli tämä. Niin, sitten. 15-vuotiaana, mutta mitä siinä välillä sitten? Siinä ei tullut mitään, siinä vaan leikit. Ei siinä, enkä minä pystynyt enää oikeastaan mitään tekemään musiikin hyväksi siinä välissä. Silloin kun minä en vielä 6-vuotiaanahan, minä en vielä sen jälkeen 7, 8, 9-vuotiaana aloitin sitten sen pianon soiton. 3 vuotta siinä meni niin kuin hukkaan. Anteeksi, 9-vuotiaana. Niin kyllä mä oletettavasti olin 9-vuotias. Niin, se oli se toisena luokana. Niin, kun se alkoi. Kun 7-vuotiaana mennään kouluun, 8, 7, 8, ja sitten yläkoulu alkaa 9-vuotiaana. Joo, se on suurin piirtein se. Niin siinä 9-vuotias minä varmasti. En minä 10 vuotta ollut vielä. Joo. No, osaatko sanoa, että mikä sua niin kuin siis... Siis silloinhan tohon aikaan oli jo esimerkiksi gramofonit tullut ja pääsit sä kuuntelemaan musiikkia. Joo, siis mä yritän kysyä tätä, että mistä musiikista, minkä tyyppisestä musiikista sä tykkäsit niin kuin sillä lailla, että mikä selvästi voit sanoa, että millä oli merkitystä vai? Mä kävin, siellä oli Rillan kahvila, niin mä osasin sieltä vaikka kuinka paljon. Minä opin jopa saksankielisiä lauluja ja opetin toisille kakaroille Kolikkojenmäellä. Ja opettaja Laitinen, rouva Laitinen, oli suuri suomalais-ukrilaisuuden harrastaja. Kesälomien aikana hän oli Unkarissa ja Eestissä ja harrasti hirveästi sitä. Ja kerran hän oli järjestänyt sitten
semmoisen vierasjuhlan sinne Vaajaniemen koulun rantaan. Ja sinne oli tullut saksalaisia vieraita. No sitten oli vanha kansanlaulu, jonka joku säveltäjä näkyy omineen myöhemmin. Meine Mutter blieb in Ungarn. Niin me osattiin se jo, kun minä olin sen levyltä oppinut. Joo, ja sitten ne ehdotti siellä rannassa, että lauletaan, kun ei me osata suomalaisia lauluja, niin kun hän kuuli opettajalta, että jotain osaatte vähän, niin yritetään. Ja sitten laulettiin yksi laulu siinä, se mein Lieben. Ja toisena sitten tämä Meine Mutter blieb in Ungarn. Ja yhtäkkiä se laiha, hirveän laiha saksalainen opettaja, joka siinä johti, sehän on tämän tyyppi, niin unohti, ja ne unohtivat sen laulun. Mutta me kakarat jatkettiin. Untero temonen haima, suvi aima, dolt ma blö. Me jatkettiin, ne pääs mukaan. Hyvä, että satut olemaan paikalla. Joo, ja meitä oli 6-7 kakaraa sieltä Kolikkoinmäeltä. Ja se saksalainen opettaja kysyi sitten rouva Laitiselta hämmästyneen, että osaako nämä lapset saksaa? Ja rouva Laitinen sanoi, että ei ne osaa sanaakaan, mutta ne osaavat hirveästi erikielisiä lauluja. Mehän laulettiin ruotsin kielelläkin. Sekin sen turkulaisen säveltäjä yksi laulu oli, mikä me ruotsin kielellä laulettiin. Mikä se olikaan? Enpäs nyt muista, mikä se oli. Me osattiin, vaikka minä rammarista kuuntelin ja opetin toisin. Entäs mistä oliko sun nuotteja tai mistä kaikista lähteistä suuri mahdollisuus? Ei ollut muuta mahdollisuutta. Se kaikki mitä sä kuulit, niin oli joko pienolla soitettu tai sitten näitä jotain. Kun ei ollut radio. Tai sitten gramofoni. Niin ei ollut radio kotona. Ei ollut Kolikkoinmäellä kellään vielä silloin radioa. Siellä oli niityn takana oli Hannes Variksen talo, ja niillä Variksilla oli talo, niin siellä me käytiin kuuntelemassa lasten tunnit. Pentuja istui aina pirtti täynnä, kun lasten tunti oli. Eli toisin sanoen, niin kuin, siis sä oot opetellut tämän, niin kuin, jos nyt erotellaan tälleen, niin kuin, että on kevyt klassinen, niin kevyen musiikin, niin sä oot opetellut siis korvakuulolla. Ihan korvakuulolla. Pyykkirannassa Immosen Lempi ja Nuutisen Eetla ja Santin Tyyne ja joitakin muita, niin ne antoi meille aina vähän rahaa, ei meille vaan minulle, kun minä vetäisin aina jonkun rallin siinä. Mä vielä muistan, kun mä heiltin kerran varhain aamu yöstä laivan laski, Riijore Sanaliiron satamaan. Ei ollut ihan niin kuin katumuusikko, mutta oli niin kuin laiturimuusikko. Joo. Mammat antoi aina vähän rahaa. Entäs sitten jos tuosta sanotuspuolesta, niin noista sävellyksistä, niin tietysti se jatkui sitten siitä eteenpäin. Eli oliko se niin kuin, oliko sulla sanotus niin kuin tässä vaiheessa, kun sä sanot, että sulla oli se runo kuitenkin? Niin se oli... Puhutaan vielä tästä niin kuin sun niin kuin lapsuusajasta, nuoruusajasta. Niin se oli siinähän oli valmis teksti. Minä sävelsin Lauri Pohjanpään runon. Joo. Ja sitten kotiseutu, niin se tuli vaan. Ei siinä ollut mitään tekemistä. Sä et kirjoitellut esimerkiksi runoja? En kirjoitellut. En mä harrastanut mitään semmoista. Se oli ihan valmista vaan. Ja jos pitää kertoa, mitenkä ensimmäinen teksti tuli, mikä Toivo Kärki sävelti. Se oli myöskin mun, oltihan me TUL:n ohjelmissa paljon mukana ja työväenjärjestöjen, muidenkin työväenjärjestöjen ohjelmissa mukana. Ja kun minä tulin armeijasta, niin minä olin 2,5 vuotta armeijassa. Eli siitä noin suhteellisesti sai kyllä tarpeekseen. Tulin, niin kysy vaan.
jos tuli Tarmeen, siis olit sitten lähellä 20, niin oliko tätä mä ihan vaan tästä sen väliajan sitten 15, niin kuin tuonne suurin piirtein 9. Niin, minä olin laivassa silloin ja mä olin Nilsiä osuusmeirissä koneharjoittelijana ja laivassa kesät. Joo. Ja sitten tuota, kun tulin armeijasta, niin minä rupesin hyvin olemaan ja mä olin työväen urheiluliiton, minusta odotettiin juoksijaa, mutta kun minun piti lopettaa se, kun hikoaminen toi mulle aina ihottuman, että minä olin ihan punainen sitten. Joo. Minun piti lopettaa se jaloilla ja ruveta tekemään päälläni. Ja tuota, kyllä en minä oikeastaan millään lailla runoillut. Siinä välissä, entä soititko sä siinä? Ohjelmia niin kuin tein. Mä tein ohjelmia ja silloin mä lauloinkin paljon ohjelmissa mukana. Kirjoitin kyllä pieniä näytelmiä ja kirjoitin laulujakin jo tein. Kyllä minä tein lauluja kisälli ja kisällitän ryhmille. Niin, että sulla oli se kirjallinen harrastus kuitenkin. Siis, joo. Siis tuli jo siinä niin kuin osasin jo nuotit, niin minä myöskin johdin kuoroa. Isvedellä oli se työväen liike valtava silloin. Mä johdin kuoroa, jossa oli lähes 100 laulajaa, mutta en uskaltanut juuri kolmatta ääntä käyttää, että melkein kaksi äänisiä ne kuorojutut oli. Mutta minä opetin niille tuommoista kaksi äänistä laulua kisälliryhmille ja kisällitäryhmille. Mulla oli isot tytöt ja isot pojat ja pienet tytöt ja pienet pojat. Onko tämä niin, nyt aikaa ennen armeijaa vai? Se oli armeijan jälkeen. Heti kun sä tulit pois. Joo, siis silloin minusta löytyi semmoinen tarmopakkaus ja minä tulin hyvin tunnetuksi Isvedellä. Ja tuota, esiinnyin itse ja olin sillä tavalla, et vetosin yleisöön ja mä sain ihmiset liikkeelle. Meidän tilaisuuksissa jätkien paraati esimerkiksi, kun oli tammi-helmikuussa, niin oli noin pienellä paikkakunnalla 800 ihmistä. Talo pullisteli. Ja sitten minä olin, me oltiin jollain kiertueella, mä olin Pielavedellä, jos olin yötä semmoisessa pienessä mökissä, jossa oli semmoinen 70 senttiä akkuna kanttiinsa ja vielä ruutu keskellä ja ulkona hirveästi lunta. Minä ihailin Kerttu Mustosen ja Helena Eevan tekstejä ja Kärjen musiikkia silloin, kevyttä musiikkia, en mä kovin paljon taidemusiikkia, ei siihen ollut oikeastaan mahdollisuuksiakaan. Tuota, kerran minä sitten siellä mökissä olin ikävissä, niin ajattelin, että osaisinkohan mä tehdä tuommoista, kun Kerttu Mustonen kirjoittaa, tai Helena Eeva, tai joku muu. Anteeksi ihan karkeasti suurin piirtein, mikä vuosiluku? Se oli ehkä 48. Et se on nyt jo? Niin, 47. Eli se on se, niin kuin muutama vuosi armeijan jälkeen? Joo. Just. Kyllä se oli 48 talvella. Ja tuota, minä rupesin kirjoittamaan. Minä otin kynän ja paperia ja rupesin kirjoittamaan. Sinä kuljet tietäsi sen tiedän, oi armain, et uskollinen ole milloinkaan. Minä kuljen tietäni vain joskus kuin varkain. Tämän toivomuksen kuiskata mä saan. Älä koskaan ystävä en mua muistele silloin, kun toisten kanssa riemujen maljasta juot. Ja niin edespäin. Kirjoitin koko jutun. Ja kun Toivo Kärjen osoite oli siinä tuota nuotin alaosassa takasivulla, niin pistin kirjekuoren sen osoitteen ja panin sen tekstin menemään. Ja Kärki tuota viikon kuluttua, sitten menin sieltä Pielavedeltä kotiin, niin viikon kuluttua Kärki ilmoitti kortilla, että kuka sinä olet ja missä sinä asut ja soita jostakin, jos mahdollista, tähän numeroon. Minä soitin Koposen kaupasta soitin. Ja sanoin, että minä tulen lauantaina käymään, että me ollaan Kuopiossa esiintymässä Henri Tiin laulaa ja minä olen yhtyeen kanssa. Minä tulen lauantaina käymään. Ja niin se tuli lauantaina viikon kuluttua suunnilleen.
siitä käymään ja ihmettelin vaan, että onko minä ennen kirjoittanut iskemätekstiä. Mä sanoin, että enkä ole, tämä on ensimmäinen. Siinä ei tarvinnut sanaakaan korjata. Siitä tuli Pieni toivomus-niminen tango, jonka Henri Tiil sitten levytti Kesemmällä. Se on aika erikoista siinä mielessä, että Kärki oli kyllä todella tarkka noista. Se oli se tarkka. Se oli tavun päälle tarkka mies, että joo. Ei se mitään korjannut. Niin... Siinä ei ollut mitään korjaamista. Nimessä muistaakseni se Pieni toivomus, niin se oli ilmeisesti, että hän jotenkin sitä nimeä joutui korjaamaan. Se tuli niin hyvä se nimi, kun noin Pieni toivomus, että älä silloin ajattele muita kuin minun kanssa oot. Mä kirjoitin sen ihan valmiiksi ja siinä oli B-osa ja kaikki. Ja silloin meillä syntyi Kärjen kanssa se yhteistyö, joka ei tosin kauan kestänyt. Joo, ehkä joo. Vuoden päivät. Joo. Se saas mä vielä vaivata sua vielä tuosta vähän tuolta edeltävältä ajalta, kun mä halusin kuulla niitä, kun sä olit kuitenkin niin kuullut Kärkeä ja näitä muita levytyksiä ilmeisesti, niin, ennen kuin Kärjen kanssa tapasit, eli joskus sanotaan vuonna 45-48 vaikka suurin piirtein taisit aikaa, niin minkä tyyppistä sait sä silloin jotain niin kuin erityisiä vaikutteita jostakin, siis ihan samalla lailla kuin aikaisemmin, kun sä kuuntelit gramofonin tai näitä saksalaisia kansalaisia tai suomalaisia, niin oliko silloin jo tilanne muuttunut, että pääsit sä esimerkiksi kuuntelemaan radioa tai laajeniksi levyvalikoima tai oliko sulla jotain tämmöisiä niin kuin konsertteja tai jotain? Joo, armoista tullut. Arkipäiväisiä. Niin joo. Kyllä kyllähän mulla on Jori Malmsteenihan mä tapasin 5-vuotiaana, tai ihan justiin silloin, lähiaikana, kun syntyi sitten tämä ensimmäinen sävellys. Meillä oli sen Maurin kanssa, en muista sukunimeä, tapana mennä aina taiteilijoita tervehtimään, ihan huviksemme, sinne seuratalolle. Joo. Minä aina lipitin sinne asemalle ja Maurin luokse ja me mentiin sinne ja kerran siellä oli sitten Jori Malmsteen esiintymässä. Se oli ihan alkuaikoja, olihan hän jo levyttänytkin. 30-luvulla, eikö? Niin, se oli, kun tämä oli 31, niin olihan Malmsteen jo levyttänyt 20-luvun lopulla. Ja oletko muuten kuullut, että Särpynyt on? Kyllä mä tiedän, mutta ei minä muista sitä silloin. Ja sitten siinä tuli väliaika, me päästiin sisään, ovimiehet laski meidät sinne sisään ja me mentiin sinne, seistiin siellä voimistelutelineiden luona salin perällä. Ja sitten lähdettiin väliajalle, kaikki taiteilijat lähti ja yleisölle meni sinne ovista sinne toiselle puolelle, missä on ravintola. Ja Jori ei tullut siitä, niin me mentiin siitä esiripun läpi, niin se otti justi pienet huikat siinä. Eikä ollut maitopulla. Ei kai ollut. Ja Jori kysyi, että no mitä pojat? Pisti sen ja näin. No minä sanoin, että ei mitään muuten, mutta minä olen Karkkosen kissojen isä, Karkkosen Matin poikien isä. Jori sanoi, mitä sinä nyt puhut, tuo on ihan outoa juttu, kerron nyt asia. Se otti minut tuohon polvelleen ja sanoi, että nyt kerrot, niin minä sanoin, että se oli niin, että Karkkoseen tuli kissa, poika kissa ja sen nimeksi pantiin Matti, mutta se poika tekikin 4 poikasta. Se Matti tekikin 4 poikasta, se ei ollutkaan sitten poika. Eilen nyt katsoa sitä. Matti-niminen. Niin, Matti-niminen äiti. minä olen niiden isä. Kun ne ei tykkää niistä poikasista, niin minä niitä hoijan. Sitten se jäi siihen, Jori vei meidät sitten sinne ravintolan puolelle ja osti meille karamellipussin porukassa ja me lähdettiin sieltä.
No sitten minä tapasin sota-aikana. Siis oli, Jori oli Dallapen kanssa. Niin se oli, se oli Dallapen kanssa, joo. Ne oli sitten käymässä, joo. Missä ne esiintyi. Siis ei ollut kovin iso se porukka. Siinä ei ollut kokonaista Dallapeetä. Siinä ei ollut niitä soittajia, kun jotain 6 niitä oli. Joo, missä ne esiintyi? Siis se Isveden seuratalolla. Isveden seuratalolla. Sä olit silloin tietysti kauhean nuori vielä, mutta tota niin, mikä tyyppinen se esiintyminen oli, minkälaisia muistikuvia sulla oli? Se orkesteri soitti ja Jori laulo ja siinä oli joku tanssipari. Sitä minä en muista, että ketkä oli. Myöhemmin ainakin oli Siponen ja Salin niminen tanssipari, että olisiko nuo ollut jo silloin esiintymässä. Jori siinä laulo ja joku kävi heittämässä huumoria. Joku, joka toimi juontajana siinä. Joo. Mutta tuota, sitten oli mennyt 10 vuotta ja oli sota-aika ja taas Isveden seuratalo oli juhlat ja taikka tuommoinen iltamat ja Jori oli esiintymässä. Mä menin esittäytymään sitten. Ja että minä olen se, joka esitteli, sanoi olevansa niiden Karkkosen kissojen isä. Niin Jori muisti minut sitten hyvin. Hän sanoi, että siitä tulisi kiva lasten laulu siitä niistä 4 kissanpojasta. Että panepas tämä mieleesi. Minä panin sen mieleeni ja sitten meni niin monta vuotta, että minä tulin Helsinkiin syksyllä 1949. Niin mä ilmoittauduin Jorille, sitten mä soitin, että minä olen se, ja minua kiinnostaa tehdä se teksti, se 4 kissan poikaa. Ja Jori innostui siitä hirveästi, sanoi, että ota heti yhteys, kun sulla on se teksti, ja tule käymään. No, minä kirjoitin sen tekstin 4 kissan poikaa, ja vein sen sinne, onko se museokatu. Se, missä on se kirkko, se maa-alainen kirkko, kivikirkko. Sinne asuvat siihen. Temppeli auki. Siis niin, temppeli auki on kirkon luona. Voin kertoa tarkkaan osoitteen, Lutherin katu 2. Niin joo, Lutherin katu, joo. Ne asuu siinä tällä puolella. Ja minä vein sen tekstin ja Jori sävelsi sen ja Ranglihan sen sitten laulo. 4 kissan poikaa. Kisu, sisu, visu, misu. 4 kissan poikaa. Joo. Se oli jo sitten eli suurin piirtein sitten 1948 oli sitten tämä pieni toive. Niin se pieni toive oli 1948 ja se levytettiin. Joo. Minä olin siellä levytyksessäkin. Se oli se sun ensimmäinen vai mikä sun ensimmäinen? Se oli mun ensimmäinen levytys. Se pieni toivomus. Eli Kärki sävelsi sen. Kärki sävelsi, joo. Levytettiinkö se sitten 1948? Joo, se levytettiin silloin 1948, muistaakseni syyskesällä, joo. Kun minä talvella sen tein. Just, eli se oli sun ensimmäinen levytys. Minkälaista siitä palautetta, tai oliko siitä jotain? En minä muista mitään. Sä sanoitkin, että tärkeästi tekstistä tykkäsit. Joo, en minä sitä arvosteluja ole. No sitten sen jälkeen tehtiin Kärjen kanssa vuoden päivät. Siinä tuli niitä Marja-Leenoja ja ei onne ole lahja. Ja yksi niistä pyörii ahkerasti monien laulajien laulamana, on tuo kuin lapsena ennen. Joo. Se on ollut Kari Tapiolla viimeksi ja on se ollut vaikka kellä. Sebastian on laulanut sen äskettäin. Joo. Eli 1948 sä olit sitten Kärjen pakeilla ja sitten sä levytit sen tietysti Fatserille. Joo, Fatserille. Kärki teki kaiken Fatserille. Joo. Ja sitten tämä Malmsteen juttu oli 1949. Se oli 1949. Oliko se 1948, niin teitte sitten vielä sitten, oliko siinä muuta kuin nämä Kärki-sävellykset ja oliko tämä niin semmoinen lähtö? Minä olin jo silloin siirtymässä, kun Kärki oli kutsunut meidät morsiamen Evin kanssa kylään.
Ja tuota, minä olin käynyt päivällä Rokkasen luona Pohjoismaisessa sähkössä, kun Kärki oli sanonut mulle, että ei sitten älä puhu mitään sävellyksistä, että sanotuksia vaan kovasti paljon, että niitä vaan teet koko ajan. Että älä sekoita sitä työn tahtias. No me tultiin sinne kylään ja Kärki sanoi, että sä olit käynyt Rokkasella luona kuulemma. Rokkanen oli mistä se Lauri Rokkanen oli Pohjoismaisen sähkön. PSO:sta, joo. Niin. Hänen isänsä kauppaneuvos Rokkanen oli johtaja, mutta Lauri Rokkanen johti muun muassa musiikkipuolta. Silloin ei vielä Martti Piha ollut siellä. Ja tuota, minä sanoin, että joo, mutta kun sä oot sanonut, että tänne Fatsarilla ei sävellyksiä minulta, niin minä annan muualle. Ja että kun minä haluan myöskin säveltää. Ja Kärki sanoi, että kuule, kun minä en tarvi kuin sanottajan. En säveltäjää. Ja tuota, minä sanoin, että no hyvä on sitten. Minä vedin paperit, niitä oli nippu hänen pöydällään uusia juttuja. Minä vedin ne kassiini siitä ja taikka salkkuuni. Ja mä sanoin moi. Ja sanoin Eville sitten, että mennään. Justiin kun oli tultu, ei kerätty kahvipöytäänkään. Kärki huuti vielä perään, että no ne bestsellerit loppuivat sitten siihen. Mutta tuota ei ne loppuneet, kun ei siinä kauankaan mennyt, kun ilmestyi Satu Ruskeista silmistä ja Kenen syy. Ja kyllä niitä sitten tuli. Joo. Bestsellereitäkin. Joo, ja sähän teit niin kuin iskelmiä silloin. Joo, iskelmiä minä vaan tein. Joo. En pyrkinytkään mitään. Sitä sanoit sävellyksiä. Ja, niin, eikö se ollut niin, että jos teet sävellykset, niin sä ilman muuta myös sanotit ne itse, mutta siis joo. Vaan sanottajana sitten teit muiden sävellyksiä. Kyllä, joo. Sillä minä aina on ollut, että kaikki omat sävellykset on sanottanut itse, mutta on kuitenkin esiintynyt sanottajana. Joo. Tuosta sanottamisesta ihan tekniikana, vaikka sä sanoit, että itse se syntyi niin tuosta vaan, niin treenasit sä sitä kuitenkin tai just työstit sä sitä jotenkin? Niin kuin... En minä ole milloinkaan sitä... En ole koskaan sitä mitenkään harjoitellut tai tarkistellut tai opetellut. En ole kiinnittänyt milloinkaan siihen huomioon. Olen vain kirjoittanut ne tekstit. Enkä ole keneltäkään ottanut mallia. Se on jotenkin niin kuin alitajunnassa syntynyt juttu. Ja tietysti niin päin, että saattaa tulla joskus yhtään pelkkä melodia tai sävel, mutta sitten myöskin niin kuin pelkkä melodia tai pelkästään sanat, johon kyllä. Sitten on tehty niin kuin sen jälkeen jompikumpi. Kyllä, ainakin nyt myöhemmin, niin kun tulee hyvä nimi-idea, niin se melodia lähtee heti. Se jotenkin vallottaa se hyvä nimi. Koska hyvässä nimessä on se idea jo. Ja alitajunta tekee sitten jo töitä. Entäs sävellyspuoli sitten, että sen niin kuin tekniikan opiskelu tai muuten, niin onko siinä sama juttu, että sä oot tehnyt intuitiivisesti? Onhan sulla tietysti se ainakin ero siihen nähden, että oothan sä niin kuin nuotit osana ja sähän oot niin kuin siis tuottanut itse. Joo. Musiikkia niin kuin siis pianon kanssa soittanut, että esimerkiksi pianolla soittaisin, niin improvisoit se tai soititko sieltä jotain sointutamelodia, kun on ihan muuten vaan, kun sitä voi niin kuin vaikka vihellellä tai mitä niin kuin tämmöistä, vai oliko se yhtään intuitiivinen? Joo, en minä milloinkaan ole sillai niin kuin pianistina istuutunut piano ääreen ja ruvennut etsimään jotakin. Minä en yleensä soita ollenkaan. Minä vaan tarvittaessa katon pianosta, että kuinka sen jutun tekee.
Ja säveltäessä yleensä on kiva istua pianon ääressä ja tarkistaa siinä valmiiksi, kuin että pohtia kirjoituspöydän ääressä, teeskennellä sitä, että osaan minä ilman pianoakin kirjoittaa nuotteja. Kyllä sitä osaa, mutta se on pianon ääressä helpompaa. Niin, että sä niin kuin pianon kanssa teet. Niin, pianon kanssa. Soitat sä silleen, että soitat sä niin kuin sointui vasemmalla kädellä ja oikealla melodia, vai miten sä niin kuin sä niin kuin... Oikeastaan niin kuin kokeilet. Tuo oli hyvä, kun se oli 83, kun Heikki von Hertzen soitti, että nyt teet Helsingin päiväksi konsertin, laulukonsertin jollekin hyville laulajille. Ja minä mietin sitä, että kun iskemä on niin kuin housunsa laskis, menee aina perusääneensä, ei välttämättä, mutta yleensä niin on. Mutta hyvä yksinlaulu hyvälle laulajalle, niin se vaatiikin jo vähän eri tasoa. Mutta sitten mä kuitenkin sanoin Hertzenille, että no hyvä on, minä näytän teille jätkät. Vaikka olihan siinä tyttö, naisiakin siinä toimikunnassa. Ja niin minä kirjoitin silloin kevät-talven aikana 3. Ei siinä ollut kuin pari kuukautta aikaa. Mä tein 13 laulua Helsingin päiväksi. Ja ne Kannelmäen kirkossa esitettiin. Tuo oopperalaulaja, kun mä muistasin nimen. Nimimuisti on mulla hirveän huono. Kyllä se tulee tuossa esiin. Ja ne vielä sovitti osa, Jorma Panula sovitti osan ja Pentti Lasanen sovitti osan. Ja jotkut muutkin vielä. Ja silloin Jorma Panula sanoi, että tulet opettelemaan, tulet kuuntelemaan joka viikko yhden kapellimestarikurssin ajan. Niin välillä mennään ja istutaan ja kirjoitetaan. Ja rupeat vaan itse sovittamaan, että minä korjaan. Ja niin minä rupesin käymään joskus torstaina, mutta sitten perjantaina ja lauantaina kuuntelin sitä Sibelius-akatemian orkesteria ja seurasin niiden nuorien tulevien kapellimestareiden kurssin loppuun asti. Siinä muun muassa Sakari Oramo valmistui siitä kurssista. Ja Ollila, joka on ollut Tampereella. Joo, ja oli niitä monta muu. Siinä oli yksi tumma tyttökin Norjasta ja ruotsalaisia tyttöjä. Oliko siinä 2 ja sitten oli joitakin naisia. Totesin vaan ohimennen silloin, että naisesta ei tule kapellimestaria kyllä. Se tahtoo olla semmoisen postineiti Kääriäisen. Siinä ei ole sitä semmoista tarmoa ja jykevyyttä, mikä pitää, kun 100 ihmistä johtaa. Se on vähän heikolle naiselle ainakin, niin se on vähän liian kova tehtävä. No Panula sitten opetteli sulla sovittamisen? No Panula opetti sovittamisen. Punakynä heilu siellä, kun minä se luvin nuotteja, kattelin aika paljon nuotteja, sovituksia, miltä näyttää hyvä yksinlaulu, sovitus, mitä siinä käytetään vasemmalla kädellä, mitä siihen tehdään. Ja sitten rupesin... pianosovituksesta. Joo, piano, nimenomaan piano, laulu, pianosovitus. Ja niin mä rupesin kirjoittamaan ja Jorma, ne oli täynnä punakynän jälkiä ne ensimmäiset nuotit. Vuoden päivät, parinkin vuoden ajan. Ja sitten minä vasta tajusin asian kunnolla, kun olin pari vuotta sitä opetellut. Ja sitten ne punakynän jäljet jäi, niitä oli yksi enää jäljellä. Sitten Jorma sanoi, että nyt sulla on yhtä suuret silmät kuin mullakin. Eihän se ole totta, mutta niin, minä sitten vielä seurasin yhden vuoden sitä kurssin valmistumista ja kuuntelin aina ne soitot.
siinä oppi paljon vielä sitä soinnutusta. Ja niin minä olen kirjoittanut sitten itse. Ja tuota kuorot tuli sitten vastaan tuossa Okelissa, kun olin kaupoilla, niin tuli Harras Hursti, joku huuti perään, he, onko se, haloo, ootteko te Jauhiainen? Mä sanoin, että oon. Hän sanoi, että on, saanko mä sinutella, että sulla on niin ihania lauluja, mutta kun olis kuorolle. Ja tuota, minä hämmästyin, että ai tosiaan, että mulla ei ole kuorolle. Ja hän sanoi, että jos tulisi, niin soittakaa. Ja tuota, viikon kuluttua mä soitin Harras Hurstiin, että täällä on yksi ihan uusi laulu tuota Kynttilähaudalla, joka sopii kuorolle hyvin. Ja se Hursti innostui siitä. Ja Rekolan, siellä on Rekola iso kuoro, monta kymmentä laulajaa. Ja tuota, jouluna sitten oli jo Rekolan kuorolla 3 minun kuorosovitusta. Ja niin mä rupesin tekemään kuorolauluja. Ja tuota, moniäänisiä sovituksia, ihan sekakuorosovituksia. Ja myöskin mieskuorolle. Ja tuota, kun mä tein Suonajoelle konsertti, kirjoitin konsertin, niin minä hätäännyin, kun mulla oli kevyviä kuorolauluja ja hengellisiä kuorolauluja. Sitten oli yksi laulua, Taina Piira muun muassa oli laulamassa siellä. Ja sitten tuota Rusasen tytön isä, kanttori Kuopiosta, mutta komea baritooni. Mä hätäännyin, että kun on vain kuorolauluja ja nais yksin lauluja ja mies yksin lauluja ja yksi urkukoraali mulla on. Senkin minä olen joskus hädissäni tehnyt. Ja sen soitti hyvä urkuri. Ihan tunnettu urkuri, mutta sitenkään nimeltä nyt heti muista. Niin mä kirjoitin hädissäni 2 sellokappaletta pianosäestyksellä. Mä en ollut koskaan selloa lähelläkään ollut oikeastaan. Mutta minä ajattelin, että se on niin kuin altto sello. Että kun kirjoittaa niin kuin altolle ja pianosäestys siihen. Ja niin ne tulee nyt julkaistavaksi. Minä en ole niitä antanut mihinkään. On niitä jo monet sellistit soittaneet jo konsertissakin. Eli siis, tota, niin, sä, siis sait yksityisopetusta niin kuin Panulalta sitten niin kuin tässä sovittu niin, puolessa pari vuotta. Ja tota, sä oot niin kuin periaatteessa niin kuin siis tämmöisen niin kuin yksityisopetuksen ja sitten vähän niin kuin varmaan itse opiskellut myöskin siinä ohella niin kuin tämmöisen niin kuin tien kautta sitten opetellut niin kuin musiikin teoriaa ja sovittamiseen liittyviä asioita. Kyllä niin, ja maailman paras opettaja Jorma Panula, sen yläpuolella ei kyllä kukaan kohoo, että se on opettajana ihan loistava. Vaikka itse se tekee aika vaikeita juttuja, että niissä on soittajat kyllä liemessä. Se niin mielellään rakentaa semmoisia sointusysteemejä ja muita kulkuja, että kaikki soittajat ei ehkä meinaa pysyä mukana. Mitäs sitten tota, nämä seuraavat tulee olemaan niin pitkiä, että mennään ne todella lyhyesti läpi tota, tota niin, radio, TV-työ ja elokuva, niin ihan noin, jos aloitetaan vaikka tuosta radiosta, niin tuommoinen lyhyehkö läpileikkaus, kun sä oot tehnyt näitä niin paljon näitä kaikkia. Niin, tota, niin mä oon tehnyt 7 pitkää elokuvaakin. Joo. Tuota, elokuvahan mulla oli jo 49, mulla oli vaan syntynyt idea Lumikista, ja kun se oli Lumikki ja tuota, ne kääpiöt, niin mä ajattelin, että miltä se tuntuisi, kun tuo jätkäkulttuuri oli alkanut Suomessa muhia silloin joka puolella. Sitten tuli Rovaniemen markkinoille ja kaikki muut. Että Lumikki ja 7 jätkää. Ja niin minä menin Fennaadaan, minä kirjoitin äkkiä 30 sivua ja menin Fennaadaan siellä. Oli tämä sota-ajan uutisten lukija istui pöydän ääressä silloin
onhan se mulla tuossa näytelmässäkin. Roland F. Hellström. Ja Hellström luki sitä sen ja sanoi, että soitat tuota parin päivän kuluttua tai tule käymään. Mä menin käymään ja Hellström sanoi, että kyllä tästä tulee elokuva. Minä sanoin, että minä en vielä hallitse tuota käsikirjoitustekniikkaa, että pitäisi vähän saada oppia. Ville Salminen, kun tuli siihen sitten ohjaajaksi, niin Ville kirjoitti sen sitten uudestaan läpi. Ja niin, siitä tuli elokuva Lumikista ja Seitsemästä jätkästä. Se oli vuonna, sanotko 70? Se oli 49. Se oli se ensimmäinen. Joo, se oli ensimmäinen elokuva. Se tuli siinä. Radio-ohjelmia mä rupesin tekemään jossakin 60-luvun alussa. Silloin oli Erkki Melakoski ja Raimo Henrikssonkin oli radiossa silloin. Ja ehdotin Melakoskelle, että kun kupletti on häipynyt kokonaan, ei missään laulettu enää mitään noita kuplettityyppisiä lauluja, ei Savonmua hilmoja eikä mitään. Että minä tekisin niissä radio-ohjelmaa. Melakoski sanoi, että kirjoita yksi malli. Minä kirjoitin yhden käsikirjoituksen ja se Erkki sanoi, että tuosta vaan alat. Ja kenet sinä otat soittajaksi, orkesterin johtajaksi. Ja minä sanoin, että minä otan Pentti Lasasen siihen. Pena oli semmoinen nuori muusikko, mutta lahjakas ihminen. Ja niin tehtiin 5 vuotta sitä, vanhat kuplettimestarit. Ja sitten tuli jo Raimo Henrikssonin kanssa. Niin, 60-luvun alkupuolella. Raimo Henrikssonin kanssa tuli jo sitten puhe, että tuosta täytyy tehdä kirja, että saa kokoelman suomalaisille taiteilijoille tulevaisuuttakin varten. Ja niin mä rupesin kasaamaan sitä kirjaa varten, että Fatser julkaisi sen. Se oli Einari Marvi ja Fatser. Ja se viipy. Kunnes Raimo Henriksson tuli sitten Emiltä Fatserille ja mä olin kyllästynyt jo, mä olin 2000 humoristisesta laulusta koonnut kupletit, 200 kuplettia ja minä lähetin Raimo Henrikssonille kirjeen, joka on kuulemma tallessa sillä, kun Marvia ei näyttänyt sitä saava ulos ollenkaan. Raimo tuli siihen Marvia alaiseksi. Minä lähetin Raimolle kirjaa, että perkele, eipä sitten muuta. Raimo tajusi asiaa ja rupesi heti. Ja niin saatiin se teos ulos sitten. Oliko se 85 vasta? Niin se taisi olla. Kyllä se tuosta näkyykin. Mitäs jos jollais kahvia kuppi välillä? Juodaan vaan. Pane kiinni se. Pistetään paussi. Lähetä, mä en uskalla.